Ilta, tammikuun puoliväli, pakkasta ulkona se 20, jossain Puskaparkissa lähellä Vierumäkeä, Lahden ja Vierumäen puolessa välissä. Pitää aamulla katsoa, mikä tää paikka nyt olikaan. Ja kello on jo sen verran paljon, ettei tässä tarvi ihmetellä hirveesti. Koirien kanssa lenkillä muutama sussi, pari lasia viiniä, pari olutta ja nukkumaan. Taas premium. Kuljet luokamatkaa. Vitun premium. Premium. Meillä on premiumit. -30. Mikäkö tää nyt oli? Renkomäe APC:ltä S-Marketista. Haukan silmät havaitsivat -30. Sussit, ja siitähän se sitten ajatus lähti, että... Siis sussia me haluttiin ostaa muutenkin. Niin, se itse asiassa keli mistään löytynyt tuoretta, niin se oli vaihtoehto. Tuli taas niin onnelliseksi. Joo. Punalapputuotteista, niin Tämä on tätä karavanarien elämää. Puskaparkis -20 ja punalappusussia. Ja... Viini on sentään jostain ranskalaiselta viinitilalta. Niin, ehkä. Se on ihan... Viime kesän tuotoksia. Ei ole kyllä vielä maistettukaan. Season change, but I would like to stay beside the only one I know. Joo, tarkoitus olisi tuohon Kimolan kanavaa kohti mennä. Tää on siis Ruutijärveä, Oksijärven virkistysranta, missä oltiin nyt Puskaparkissa tässä Lahden ja Heinolan puolesvälissä. Tää on ihan kiva paikka toki. Tässä on kesämökkejä aika lailla tässä ihan vieressä, että... Ei tää nyt mikään ihan rauha yksinäisyydessä olla, mutta eipä nyt nähtykö, pimeässä tultiin ja ei ollut sitten taloja edessä, mutta koirat kun on tehnyt aamupissat, niin sitten me jatketaan matkaa. Hiiden saaren laavu. Tämähän on ihan paikat kunnossa. Ei me sinne mennä jäälle. Ei mennä. Mennään kävelemään tuonne korkealle kattoon, että hiiden vuorelle noustaan sinne ylös. Komeet on näkymät täältä Hiidenvuoren päältä. Olisiko vähän dronella otettua kuvaa, mutta ei kumminkaan. No niin, nyt on päästy ulkoa sitten tänne sisälle, niin piti puhumani siitä talvimatkailusta muutama sana ennen tuossa, kunnes Tania alkaa valmistaa meille maittavaa dinneriä. Ei tänään syödä punalappususeja, tänään syödään jotain muuta. Joo, mutta piti noista ilman suuttimista ja muusta. Eihän se ero oikeastaan mitenkään kesästä muuta kuin se, että lämmitys on päällä. Eli vaan jokaisen pitää itse se oma autonsa ihmetellä ja tutustua ja tehdä erilaisia testejä. Rytmiryhmä kasassa. Mutta siis se lämmityshomma. Täällä on nyt vähän sotkusta, mutta olkoon. Kuka täällä on sotkenut? Sä katot heti muualla. Eli tuollahan on se lämmityspannu, tosta se ottaa
sisältä imee korvausilman tuonne. Siellä on se Truman 6 kW diesellämmiti, missä on myös sitten 1,8 kW sähkökäyttömahdollisuus, jos ollaan roikan päässä. Ja sitten tässähän on se käyttöpaneeli, millä sitten säädetään sitten lämpötilat, ja mä oon nyt säätänyt sen 20, se riittää aivan hyvin. Täällä on nytkin 21,5 sisällä lämmintä. Sitten on kuuma vesi, eko tai tavallinen, tuosta valitaan tosiaan se, eli nyt se on fuelilla, mutta sitten tuosta saisi sähkön kaveriksi kanssa, ja puhallin nopeus ei ole tarvinnut tässäkään talvella pitää sitä, sit saisi eko tai hike, mutta ekolla on kyllä riittänyt. Tämä mökki on pysynyt, vaikka viime yönäkin oli se 25 lämmintä, niin tämä on pysynyt sitten lämpöisenä. Toki sitä auttaa se. Tämä on se ulkopeitto. Sitten mulla on sisällä ikkunoissa vielä tällaiset sentin paksuset vanut, mitkä magneeteilla tulee kiinni tänne näin. Eli niin kuin sanoinkin, että tuosta irtoo eniten tästä lämpöhukkaa tästä etukajuutosta, niin ne pidetään kiinni. Ja sitten tietenkin, kun tämän sprinteriohjaamon eristin noi ovet, niin tämä on kyllä huomattavasti normaali sprinteriä tai normaali tällaista puoliintegroitua sitten lämpöisempi pienemmällä teholla, eli ei kulu energiaa lämmittämiseen niin paljon. Joo, mutta siis sitten kun tuo Truma sitä lämpöä siellä tekee, niin jotenkinhan se jaetaan tänne mökkiin. Ja täällä on, tuolla näkyy tuollaisia ruskea suutin, niitä on täällä muutama kappale. Tuolla pöydän alla on yksi, tuossa ovimontussa on yksi, tuolla on yksi, vessassa on yksi, takatallissa on yksi. Ja sitten on vielä täällä kuljettajien penkin ja matkustajan penkin tulee kuumaa ilmaa. Niin, tää tykkää olla siinä kuumassa ilmassa. Joo. Elikkä noista kuudesta lämiskästä sitä tulee. Katsotaan, sitä on myös on tuolla tosiaan tuolla vessankin hommassa. Niilo on täällä. Joo, no niin, mitä me kuvataan niin? Voi hitsi. Niin, ja heti pallo tuo. Ei me sitä nyt. Joo, on sulla pallo. Näytetään koko YouTube-kansalle, että sulla on noin iso pallo. Täällä aina pitää olla. Käytännössähän nyt, mitä mä oon testaillut tätä, niin paras asetus. Tää pysyy tasaisesti todella lämpöisenä. Eikä tarvitse pitää high-asetuksella, edes kovilla kappakkasilla. Niin mulla on kiinni, lähes kiinni. Tai kiinni käytännössä vessa. Sitten kun menee suihkuun, niin mä avaan tuonne tänne tähän kuin sauna sen jälkeen, kun tuolta kukaan kuumaa ilmaa. Sitten mulla on lähes kiinni noi toi, mikä on siellä tuolla montussa roskiksen alla se ilma-aukko. Ja sitten on kiinni lähes tuolla sammuttimen vieressä toi ruskeen, niin sekin on käytännössä kiinni. Sitten noi penkin välissä, ne puhaltaa kuumaa ilmaa tuonne eteen. Tuo on kiinni tuossa käytännössä. Ja sitten täällä makkarissa, kabiinissa, konehuoneessa, vai miksi tätä osa kutsuu, niin täällä mulla on taas ne täysin auki. Tuolla on säätönamikka, mistä pystyy kiertämään tämän puolen auki. Toisella puolella sama juttu. Ja täällä on sitten putket, reitetty putki, ja täältä tulee kuumaa ilmaa sopivasti ympärinsä. Niin silloin pysyy tämä sopivasti. Ja mitäs täällä nyt on? Täällä on 21 lämpötila. Yöksi voisi ehkä vähän jopa pienentää. Ja sitten talliin menee se yksuutin. Niin sillähän sitten pysyy vedet lämpöisenä siellä. Ja sieltä tallissa tällä hetkellä onkin 9,1 lämpötila. Ja toi, no tää sisällä toi 23,7 ei pidä ihan paikkansa, koska toi lamppu sitä lämmittää. Onko Luna lämmin? Niilo 22. Joo, ja täällähän menee sitten tosiaan, katsotaas vielä. No, eli kavasin ton luukun, niin tosta näette on vähän hämärää, mutta ehkä se just ja just hyvin näkyy, niin
tollastahan se putki sitten on, mikä jakaa sitä ilmaa. Näitä menee täällä autossa. Autossa sitten kiertelee ja niissä on noita suulakkeita ja muita. Silloin pysyy myös täällä tää tota. Ja tossa on tuo harmaa vesisäily on tossa. Sekin on pysyy lämpöisenä. Tai ei jäädy siis. Ja joka paikasta se pääsee se ilma kiertämään. Joo, ja se sama truma, mikä tekee tota ilmalämpöä, niin sehän myös tietenkin tekee lämmintä vettä. Siellä on siis se 10 litra spoileri siellä. Niin, se tuo myös sitten tekee sen lämpöisen veden, mikä kyllä riittää ihan hyvin. Mut mennään vielä katsoa tuosta ulkoa yksi juttu tai pari juttu. Se, mistä myös sitä kylmää tulee todella paljon talvella, on tietenkin tuolta moottoritilasta. Tuolla, missä on polkimet, mä oon ratkossut se silleen, että mä laitan yön ajaksi tuolla se suojan tuohon, niin lämpö pysyy sitten tällä puolella, eikä tuu sitä vedon tunnetta jaloille. Tällä apukuskin puolella, se on nyt pimeätä, niin sitä ei näykään. Mä oon sinne ihan vetänyt sentin paksusta, käytännössä tota samaa alumiiniteipillä kiinni, silleen jo vuorannut siellä ne kolot, niin ei tota puhalla sieltä sitten kylmää. Mutta tämä kannattaa ehdottomasti laittaa talvella tuohon eteen, jotta sieltä ei puhalla sitten kylmää. Vai mitä sanoo Luna? Haluatko sanoa jotain tähän? No niin, se on nyt pusu. Joo. Tosiaanko siis lämmöt syöttää tuonne eteen ja taakse, niin mun mielestä se on ollut paras ja se on mukavin lämpösysteemi siinä pitää tuon 7 metriä. Lämpösenä. No tuosta etupeitteestä jo puhuttiinkin. Ja täällä on tosiaan sitten se Truman pakoputki diesel. Ja tätä ei oikeasti kyllä ei voisi kuvitella toi diisseli. Diesel lämmitti, että se tuntuu aivan samalta kuin olisi toi kaasu. Ei kyllä haise yhtään. On kehittyneet noi diesellämppäritkin sitten. Joo, mutta siis se talviautoilusta vielä, että esimerkiksi me aikaisemmassa merissä siinähän oli kaksoistupla pohja, eli tarkoittaa sitä, katsotaan sitten alle näkyvyys täällä. Eli että täällä, no nyt on kyllä niin pimeätä, ettei näy, mutta eli täällähän on vaan yksoispohja, näkyy ehkä, tossa on pohja. Kun siinä täysintegroidussa on niin kuin tavallaan se pohja on tässä tasolla, eli noin kaikki tuolla on peitos ja ne tekniikka on siinä välitilassa, niin silloinhan se on huomattavasti lämpöisempi ja parempi, mutta eipä näitä nelivetoja saa tuollaisella kaksoispohjalla ja sitten ne on vaan ne integroidut, mitkä on kaksoispohjalla Alkon alustalla. Pääsääntöisesti ei nämä puoli-integroidut, missä on toi normaali sprinteri tai Ducaton ohjaamo ja sitten toi koppio vaan sitten tässä tapauksessa esimerkiksi Hymerin tekemä. Toihan 30 millistä uretaani SPU-levyä ja molemmin puolin on sitten pelti, että tämähän on kyllä lämmin. Että ne aratkohat on justiin ovet, noin liitoskohdat, moottoritila, mistä tulee sitten tietenkin kylmää. Joo, mutta tässä oli se, että miten me talvella pidetään tää koppi lämpöisenä ja mitkä mä oon itse kokenut, että toi lämpö on tasaisin, energiakulutus pienin, ei jäädy putket, ei vedet, ei muut. Ja no meikäläinen ehkä vähän viileämmässä tykkäisikin olla, mutta meillä ainakin Tania haluaa, että on lämmintä, niin sittenhän se on lämmintä. Joo, ja ton energiakulutushan on, eli dieseliä, niin tuossa tämähän on se hyvä puoli, että ei tarvitse miettiä loppuuko kaasu. Tuolla on kyllä kaasupullokotelo toisella puolella, se kaasu on hellalle, eli ainoastaan hella levyt toimii kaasulla, jääkaappi on sähköllä tai siis akuvarassa, kompressorikaappi, mikä vie todella vähän sähköä,
Ja tosiaan tuo Truma diesel, miten nimensäkin mukaisesti, käyttää siis auton omasta dieseltankista. Tässä on 92 litran tankki, niin se käyttää sieltä sitä dieseliä, imee se pumppu, naputtaa. Tuosta mä oon puhunutkin, että mä laitoin sinne silloin kerran sitä muovia, niin se on hyvin hiljainen. Tai muovia mä vaahtoin sellaisen eristeen, niin se ei sitten naputa se pumppu. Se ehkä kuuluu nytkin, kun se naputtaa. Se on tuossa noin, aika huonosti varmaan näkyy näillä. Mutta tollanen nakutus kuuluu siitä sitten, kun se on päällä. Ja tosiaan se vie sitä dieseliä, imee tuolta tankista silloin, kun se on päällä. Ja 0,2 desi-0,6 desiä tunnissa. Eli todella kovilla pakkasilla, esimerkiksi niin viime yönä, kun oli miinus 25, niin veikkaan, tai toi pannuhan Truma kävi koko ajan, niin kyllä se on vienyt sen lämmintä vettä ei tarvinnut tuottaa, ja sehän tulee siis sivutuotteena, mutta kyllä mä luulen, että se on vienyt melkein se 0,6-0,5 desiä tunnissa, eli 10 tuntia 5 litraa. Eli kyllähän sitä, jos on noin kova pakkana ja on koko ajan se reilu 21 sisällä, niin kyllähän se sitten vuorokaudessa vie jopa ehkä vähän enemmän rahallisesti kuin kaasulämmitys, mutta muuten sitten on kyllä huoleton ja hyvä. Joo, mutta pistäkää tuohon alle kysymyksiin, jos joku asia askarruttaa tuosta noin, niin yritän tai vastailen sitten niihin. Mutta mä lähden nyt tuonne sisälle. Tänne alkaa varmaan kohta laittaa ruokaa. Mä alan laittaa saunaa tuohon pihalle. Nyt mä en kyllä kuvaile sitä saunaa. Sitä on niin monta kertaa tullut kuvailtuun, niin sitä on ihan turha kuvailla nyt. Näin, se alkaisi tääkin video olemaan takana päin. Viikonloppu meni täällä puskaillessa ja parkkipaikalla saunoissa kahdessa eri puskassa, mutta eikä muuta ihmeellistä kuin sitten taas varmaan seuraavaan videoon. Katsotaan mitä ihmettä se tulee tulemaan, mutta laittakaa kommentteja ja tilatkaa kanava. Se on morjens! Yeah, loving you, you know it's true.